Haunta tässä hei ja tervetuloa Dunkkitestin pariin. Tässä sarjassa mä testailen erilaisia asioita. Ja nyt päästään vihdoin testaamaan niitä bataattisipsejä. Siitä on mennyt kuvaa muutama muutama kuukausi sitten oli viimeksi videotestely koronaa ja kaikkea on muuta, mutta nyt ollaan taas päätty asiaan ja saan nähdä miten tää lähtee liikkeelle taas tää videoiden tekeminen, mutta pääasia, että päästään testailemaan vähän tuotteita ja bataattisipsiä. Mä koitin tuossa äsken googletella, niin myyväkö näitä enää hirveästi jossain? Tai sitten mä en osaa googlettaa, sekä ei kyllä taas yllättäisi tässä tilanteessa, mutta bataattisipsejä. Mä oon alkanut syömään jonkun verran noita bataattiranskalaisia. Ne on kyllä yllättävän hyviä, mutta kalliitahan ne meinaa välillä olla. Ja mitä tässä voisi mennä pieleen? Kermaviili, sipuli, vanha kunnon. Lähdetään aukaseen ja testailemaan, että miltä tämä maistuu. Hintaa meidän tosiaan muista hirveästi varmaan. Siis tää oli yllättävän kallis. Tämähän on vaan 90 grammaa tää pussi ja sitten maksaa kuitenkin joku päälle 2 euroa, ehkä melkein 3 euroakin. Tää vois olla semmonen, että jos niinku herkuttelee silleen pikkasen ja haluaa jotain hyvää, niin jos tää on hyvää, niin ottaa tämmöstä. Mutta katsotaan nyt, no semmonen perus bataattihan täällä tuoksuu ja tääkin on niinku tälleen, tää on kyllä aina tää perus, tää on niinku puolillaan tää pussi on valmiiksi ja kato taas. Ei ole ihan tommosia perinteisen näköisiä, on vähän tommosia kiekuroita, mutta otetaan vähän lähempää tarkastelua. Hyvin kamera näyttää, mutta tämmösiä aika kummallaisia kiekuroita ja kaikenlaisia juttuja, mutta ei toi kyllä ihan perus bataatti tuoksu, mutta miltä maistuu? Olipa yllättävän vahva toi kermaviili ja sivu. Tois jälkimaussa maistaa tommosen tietyn bataattimaisuuden kyllä. Se vähän niinku paistaa tuolta läpi jo alussa, mutta sitten toi jälkimaku on erittäin bataattinen. Nämähän on tosiaan myös vegaanisia. Tää lukee, että pitää paistaa tosi pienissä erissä ja matalassa lämpötilassa ja pidempään kaikkien. Ehkä sen takia nämä maksaa sitten enemmän kuin ne normaalit muutenkin. Nämä on kyllä tämmösiä ihan ihmekiekuroita. Tai jännä, kun heti ensimmäisessä bataattisipsissä oli tosi vahva kermaviili ja sipuli ja sitten se jotenkin laimeni koko ajan noissa, että ei ollut sen jälkeen enää ihmeemmin kyllä havaittavissa. Jos tykkää bataatista, niin toi on kyllä varmaan hyvä tuote. Mä oon vieläkin vähän kahden vaiheen. Kyllä se silleen ihan jees on, mutta en mä ehkä liikaa sitä bataattiakaan halua. Mutta ehkä just toi pikkupussi on semmoiseen sopiva. Ja mä en oikein tiedä paljon, kun tälle annetaan. Ehkä tälle annetaan kuitenkin semmonen 3 tunkkia 5 syistä, että 1. Hinta on aika iso verrattuna siihen, että 2. Tuote on aika pieni. Ja 3. Se ehkä voisi maistua enemmän se kermaviili ja sipuli, vaikka siinä ekassa se maistuikin ihan hirveästi, mutta seuraavissahan se ei oikein maistunut niin hirveästi. Ihan jees tuote kuitenkin, jos vaikka jostain alennuksesta noit löytäisi, tai joskus, jos tekee vähän niin kuin bataattilastuja mieliä ja ei niin hirveästi halua napostella, niin kyllä mä silloin ehkä ostaisin, mutta ei toi kyllä ihan jokapäiväiseen. Ei muutenkaan jokapäiväiseen, mutta ei ehkä mene joka viikkoiseen käyttöön muutenkaan. Mutta ei siinä mitään. Tuotteita olisi tuolla testattavana, jos vaan saa video kuvattua ja katsotaan, jos tää tästä lähtisi taas liikenteeseen. Kertokahan kommenteissa kaikkea kivaa ja hymynaamaa ja peukkua ja tykkäystä ja seurantaa ja kaikkea. Ja toivottavasti katsellaan vähän nopeammalla aikataululla tätä kertaa seuraavan videon parissa. Kiitos kaikille, hyvää yötä ja hyvää yötä. Ensi kertaan, hei hei!